Lehtoängelmä. Siinä on kukkimisessa kukkinut. Sitten siirrytään tänne. Täällä on lisää Ranskan tulikukkaa. Ja sinne on kaatuillut vähän valkoista kuurien kelloa. Opea härkki kukki tänä vuonna tosi huonosti. Varmaan johtuen tuosta inhottavasta talvesta. Sitten on purppura punalatva, joka aloittelee ihan pian kukintaa. Ja sieltä ilmestyi meidän naappi jostakin puskasta könyämästä. Lisää valkoista tässä on tähtiputki, valkoinen. Ja sitten täältä reunasta löytyy Siperia maksaruohoa. Nappi. Sinne hän painelee. Sitten tässä on kaariportti, joka surullisesti menetti kiinanlaikkuköynnöksen. Toisella puolella kasvaa tarja ruusu, jota on myös kovasti leikelty nyt. Sitten täältä löytyy rinneangervoa ja takana kasvaa tuo Isabella syreeni. Samettiruusuja laisi noin tommosen mustaan ison ruukkuun. Ja lisää löytyy tuota purppura punalatvaa. Mulla on sitä täällä kolmaskin pensas, mutta ilmeisesti se on jotain eri lajiketta, koska se on matalampaa ja kukkii vähän myöhemmin. Sitten löytyy akileijaa ja tuolta löytyy tuo kevään hankinta, tuo purppura punalatva. Ja pionit, jotka on jo kukkinut. Sitten kultahelokkia. Ja jaloangervoja, joita justiin kattelin eilenkin, että siis todella vähän tekevät kukkia nyt tänä vuonna. En tiedä mistä johtuu. Ja sitten täällä on tuota jalopähkämöä, jota mulla on aika paljon täällä pihalla useammassa paikassa. Ja tässä on se mainitsemani erilainen purppura punalatva. En tiedä onko tästä joku punalatva vai mikä, mutta jos joku tunnistaa, niin voi kertoa kyllä. Ja sitten on tässä tämä minun mylläyspenkki, josta on suopayrttiä koittanut poistaa. Mulla on siitä ollut useampi postaus täällä blogissa. Sitten löytyy tää ihana kirjava maksaruoho, joka nimeä nyt en tietenkään muista. Ja sitten siellä on surkeen pikkuseksi jäänyt Mantsurian kärhö. Ja täällä nämä mun marjakuuset, jotka pikkuhiljaa korjaa itteensä. Sitten vielä on täällä tyhjiä paikkoja, mihin on tulossa mulla juttuja. Ja sitten hyvä monko hopea täpläpeippi. Sääskikin siinä. Nimeä tahtoo olla hukassa. Sitten annoin tuonne jäädä kasvamaan apilaa. Punaista apilaa, joka on kova leviämään, mutta saa piettyä aisoissa kyllä helposti nykkää pois, että se ei leviä kyllä holtittomasti. Ja sitten aika erikoisen punaisena näkyy kyllä tässä kameralla. Kännykässä tuo näiden väri. Ja siellä. Nappi hei. No hän ei nyt jouva jäädä juttelemaan. Sitten on täällä verikurjen polvia on täällä. Tästä siis tullaan meille sisälle. Ja lisää Siperian maksaruohoa. No niin. Sormikin vilahti siellä. Ja jotain punalehtistä maksaruohoa onneksi on säilynyt. Se oli todella pieni keväällä, mutta se on vähän piristynyt.
Sitten on tuota ruusujuurta. Ja toisella puolella samanlainen punakukkainen purkki. Sitten täällä on tätä kurjen polvia reunuksena. Siitä mä tykkään kyllä. Tää on onkohan se biokovo. Se on semmonen vaaleanpunainen. Ja sitten täällä on tää uusi maksaruoho. Se muuten oli sitä tuolla toisella puolella, mä en huomannut sanoa. Ja sitten ihanat maitai kellukat. Sitten siellä on Maurin kiiltomalvaa, mitä on kasvatellut. Ja sitten toi mun yksi pioni, oiskohan se Laura Desert, sen nimi ja toinen tuo Matsurian kärö. Tosi pieniksi jääneet napulla. Tää tuntuu olevan hirveä sillisalaatti nyt tää penkki, mutta jospa se siitä rauhoittuisi ja sitten on vielä noita kesäkukkia tuolla seassa. Ja siinä on syysmaksaruohoa ja juusti, syysleimoa. Ja tässä on toinen tuo koralli, purppura keihku. Voi ettäkö näiden nimien kanssa menee ihan sekaisin. Siellä on vielä narsisioksia ja täällä on lisää jalopähkämää, joka on tänä vuonna kukki kyllä tosi huonosti. Joskus on ollut paljon komeampikin. Ja tässä on tuo Annabelle pallohortensia, joka on sitten loppukesästä. Ja sitten lisää kurjenpolvia. Tämän nimiä en muista, mutta siinä on tummempi kukka. Ja lisää täällä on Maurinmalvaa. Ja täällä on tämä uusi, oi, siellähän on jotain itikoita. Tämä syyshortenssia. Sinnehän on, onko tämä, ei tää ollutkaan ötököitäkö. Ne oli arvatkas mitä, kahvinporoja kun mä äsken kävin kaatelemassa. Ja täällä on sitten tämä yksi, missä oli tämmönen keltainen kukka. Nytkö muistas vielä nimeen? Enhän mä enää muista sitä. Ja nyt sitten mä laitoin ihan huvikseni, kun oli tässä valmiiksi myllätty paikka, niin laitoin tuon kesäkurpitsan tuohon kasvaa. Ei se taida kerretä, kun se jäi niin pitkälle tänne. Ja tänään löysin täältä kauhukseni oli tuo ritarin kannus. Katkennut iso oksa ja toinen näkö makavan tuolla harmillisesti. Ja täällä on sameettiruusuja, mitä on kasvattanut tänään. Ja tuolla oli ne uudet päivänliljat. Sitten siinäpä lopussa ei ole paljon esittelemistä. No niin, semmoista oli. Ja vielä käännytään tänne päin, niin katsotaan vähän yleisnäkymää tuohon. Siinä on pyöreä penkki ja siellä näkyy kaikkea muuta. Mutta jätetäänpä tämä tähän. Hei vaan.